vanhan kahvan purku. Eli ensimmäisenä porataan tuosta niitit pois. Tänään voisi tehdä myöskin, jos ei kahvaa tarvitse säästellä vanhaa, niin hyvä teräsellä vannesahalla suruttavaa vetää tuolta noin päädystä ja zoom, poikki. Mutta nyt poraillaan noin. Nyt on niitin kannat porattu irti. Sitten kokeillaan vääntää nämä tästä erilleen jotenkin. Täältä löytyisi joku sopiva rako. No, sehän lähtee sieltä. Sama sanomattakin selvä, että tässä kohtaa pitää olla todella varovainen. Noin, saadaan se sieltä kääntymään noin. On kuitenkin pitänyt aavistuksen verran vielä poran kanssa. No, siitä lähti. Sitten vaan vasaralla kyytiä noille nysille. Ja tää onkin aika suoraviivasta touhua. No, se lähti sieltä, mutta toinen näköjään vähän lähti leviämään. No, se tulee sitten lopuksi jopa poraamalla sitten, jos tarvitsee. Tulisikohan toi loppu tuosta toisesta vielä vähän avittamalla. Sieltähän se holahti läpi. Ja väännellään vielä vähän lisää. Josko se siitä, no, joko sitten halkeamalla tai noin. Sillain. Vielä loput tuosta niitistä jotenkin. Noin, nyt on viimeinenkin niitti pyöritelty, veivattu pois sieltä pihtien ja muiden työkalujen kanssa. Ja siinä se on. Kahva pois. Paljastuuko ylimääräinen reikäkin sieltä. Tää voisi laittaa triplaniitit sitten uuteen. Reijät on kylläkin vähän eri kokoisia. Katsotaan mitä niiden kanssa tehdään. Seuraava osa olisikin sitten karan preppailu, tasottelu, putsailu.